vähän läsit ja mulla ehkä 1.5. Aa, mitä vittu täällä on VV? Hei! Mitä se VV tekee? Vittu tanssi sinun... Peliraisku. Mitä vittu tapahtuu? Hei, Counter Gang. Mä luun noin tuplapu. Ootahan nyt. Nämä Counter Gangit ei onnistu. Mun koneen pukas niin vituisi, että mulla ei ollu harmonta aavistus mitä tapahtuu. Ei vittu, mulla, mitä tapahtuu? Mitä tuolla tapahtuu? Minä näen. Mulla on 15 FPS. Aha, mä menin double killin yhäkin. Mitä hyvä. Vittua? Se oli sen arvosta. Siis kun mulla lakastu koko tappelu, siitä lähti kun VV tuli, mä ollu lagiin puu, niinku ihan täys lagipiikki. Mitä helvettiä?